Morjesta, moi! Korri tässä taas ja tervetuloa seuraamaan uutta videota liittyen peliin Adventure Quest Worlds vaihteeksi. Videon aiheena tällä kertaa paladinomaiset klassit, eli niihin luokitellaan itse paladin tietysti, Underslayer, Legend Paladin, Paladin High Lord ja Arch Paladin. Videossa vähän niinku verrataan niitä, tai oikeastaan niinku ei mennä kauhean. Ei niin kuin tutkita kauhean yksityiskohtaisesti niitä klasseja, niin kuin mulla tapana videoissa on, vähän selitellen niistä kaikkea. Mutta koska tää liittyy nyt niihin kaikkiin klasseihin, ja tästä videosta tulisi tosi pitkä, jos mä kaikkia niin kuin tutkisin taas enemmänkin, joten mä en. Jätän sen, skippaan sen, ja koska mulla on näistä kaikista klasseista varmaan suurimmasta osasta video tehty muutenkin, niin ei sitä tarvitse tehdä sitä vaihetta. Katsotaan vaan, mitkä klassit niin kuin on hyviä mihinkin farmaukseen, PvP:hen, suoloamiseen ja tämmöistä sitten. Ja tietysti, koska kaikilla on klasseille näille ominaista se, että ne tekevät jollain tavalla, tai ovat hyödyllisiä jollain tavalla epäkuolleiden tappamisessa. Ja enhancementsit yritän pitää semmoisena, mitkä sopii klassille. Mutta ne ei välttämättä ole sitten ihan parhaimmat kuitenkaan. Elikäs, mä nyt ensimmäisenä mun pitäisi laittaa tuolle ensimmäiselle klassille enhancementsit, elikäs paladinille, koska siitä aloitan. Ja laitan sen nyt vaikka full fighterin sitten. Kuten näkyy, niin mä en ole paladinia aikoihin käyttänyt. Mä oon viimeksi ollut 45 levelinen, kun mä oon paladinia käyttänyt. Tästä näkyy. Että siitä on aika kauan aikaa, kun viimeksi sitä käytetty. Ja silloin on ollut silloin hybridi. Mutta laitetaan nyt sille fighteri sitten. Aloitetaan sille tosiaankin paladin klassilla. Heti kun saa varustet päälle. Ja aseeksi tulee tämä. Laitetaan full fighteri, niin tulee hyvä mieli kaikille. Tai sitten ei. Armorin voisin ottaa kyllä pois. Jätetään videon aikana armori kokonaan pois. Pidetään klassien omia armoreita. All right. Elikkäs, käydään kuitenkin nämä skillit läpi, niin kuin aina. Statseja nyt ei välttämättä, no voi ne näyttää, mutta niistä ei tarvitse kauheasti kertoa mitään kuitenkaan. Ja varmaan monet olettaa tietysti, että paladin on näistä kaikista klasseista huonoin. Näistä, mitkä mä äsken mainitsin. Ja varmaan onkin. Ihan varmasti. Mutta ensiksi mennään Piratessiin, koska siellä me testataan näitä bossin luona, näitä kaikkia klasseja tietysti. Eli autotakki on autotakki, ihan perus autohyökkäys. Ja ensimmäinen skilli sitten, niin tää tekee, mitä siinä sanotaan, mä en nyt näitä lue englanniksi tällä kertaa. Tämä vähentää sitä damagea, mitä sä otat todennäköisesti 7% 10 sekunnin ajaksi ja stakkaa 10. Okei, se on hyvä tietää. Se on hyvä ominaisuus, se on itse asiassa aika paljon, jos se stakkaa oikeasti 10 asti, se on silloin 70 damage resistance. Ja se tekee tietysti damagea myös. Damage taken. Seuraava skill sitten. Antaa sulle healthia ja kahdelle muulle kaverille. Nimenomaan huom, kahdelle muulle kaverille. Ja healinghan on tietysti parempi aina, jos on healer enhancementsit, mutta ei niitä nyt välttämättä kauheasti kannata käyttää, niitä healer enhancementsia. Ei nyt varmaan niin tärkeä tuo. Tämä taas tekee kai paljon damagea noihin epäkuoleisiin ja osuu maksimissaan 3 viholliseen. Hyödyllinen skilli siis epäkuolleita vastaan selvästikin. Ja viimeinen skilli sitten. Tämä viimeinen skilli sitten laskee vihollisten. En tiedä kuinka monen tämä maksimissaan osuu tämä skilli, mutta laskee vihollisten heistiä sitten 50. Ei varmaankaan. Niin 16 sekunnin ajaksi. Ei varmaan kauhean hyödyllinen tuolla noita tämmösiä niin kuin pieniä hirviöitä vastaan tämmösiä kuin farmaa. Mutta PvP:ssä saattaa ihan hyödyllinen olla ja varmaan onkin.
16 sekuntia aika pitkä aika. Mutta sitten niin kun jos me ei ole käyty muita klasseja vielä läpi, niin jos mietitään, niin onko tämä sitten hyödyllisin? Tai ei me voida kauheasti niin kun suoraan tällä verrata nyt ihan tässä, kun mä en ole käynyt muita läpi vielä, mutta tässä näissä skillien perusteella, kun katsoo, niin tämähän sopisi varmaankin farmaamiseen. Tai PvP:hen ainakin jotenkin. Ei nyt varmastikaan paras PvP-klassi, mitä täällä tässä pelissä on, ei todellakaan. Ja täällä on physical magical, täällä on aika paljon physical magicalia. Näin mä. Niin. Tää menis ihan hyvin tuon PvP:hen sopii jotenkin. Sooloamiseen saattaa. Tässähän se selviää kohta. Miten sopii. No, otetaan nyt, katsotaas. Käytetään nyt tää ensimmäistä skilliä sitten, niin se pitäis stakata se 10, niin se on nyt stakannut 2, 3, 4. Ei, se meni varmaan sekaisin. Mä luulisin nyt, että se on takannut sen 10 jo. Eli sen maksimissaan pitäisi ottaa sitten 70% vähemmän damagea. Ja en tiedä pitääkö paikkaansa sitten, mutta se on 10 nytten. Sitä kannattaa oikeastaan pitää yllä, jos sooloo. Tässä videossa siis tosiaankin tapetaan vain epäkuolleita. Koska nämä on sopivia nämä klassit epäkuolleiden tappamiseen. Ja otetaan tässä sekin huomioon, että mikä on sitten paras hyödyllisen epäkuolleita vastaan. Healing on mulla nyt tommonen, se oli crit. Eli kuten näitte, niin näillä enhancementsillä, mitkä mulla on, eli Full of Fighterin, niin ei ollut kovinkaan happening healing, niin kuin varmaan näkyy. Mutta sitten tämä tekee korkeita damagea mukaan epäkuolleisiin. Ne ei tehnyt nyt yhtään, kun meni ohi. On tommoset. Hit on aika pieni. 95 on meidän aika pieni hit chance. Tai rate. Ja tää sitten laskee heistiä. No tää nelonen kyllä tekee aika paljon damagea, jos totta puhutaan. Katsotaan vaan nyt, miten tässä on manaa. Että täytyy tätä manaa tietysti kattella välillä. Klassi ku klassi. Tähän voisi tietysti jotain muutakin enhancementsia laittaa. Esimerkiksi lakia tietysti. Lakia. Fighteri, niin ne on ihan ok. Katsotaan sitten vielä healingia. Eli joo, tosiaankin tässä klassissa on siellä, että kakkosta pitää tässä varmaan aika lailla spämmiä. Se ei nyt ei paljon manaa muutenkaan vielä, ja sitten nelosta välillä. Vitoinen on aika turha, jos muuta kysytään. Mutta kyllä tää ihan hienosti kyllä damagea tekee, ei siinä mitään. Tekeeköhän tää damagea sitten kuinka moneen viholliseen, katsotaas. Tää tekee... Okei, se tekee 3. Ainakin. Tääkin tietysti laskee heistiä. Epäkuolleita vastaan ihan hyvä. En sitä kiellä ollenkaan. Että. Kyllä tää ihan hyvältä klassilta vaikuttaa. Ainakin epäkuolleita vastaan sitten en ota kantaa meihin ei-epäkuoleisiin sen enempää. Eli tämän testin perusteella niin ihan ok epäkuolleita vastaan. Sopii hyvin farmaamiseen. Parempiakin klassia kyllä on. Ihan varmasti. Sillä ei overall meinaan. Ja healaa itse ja kahta kaveria. No se ei kauhean monta kaveria healaa. Ja damage reduke on. No. Hyödyllinen skillsetti, jos totta puhutaan. Nää nyt kuolee aika helposti tälleen. Mulla on crit kyllä aika iso. 24 on kyllä aika iso sitten. Pidetään näin hirveästi ja tästä pitosta. Että juu, epäkuolleinen farmaamiseen ihan ok kyllä näyttää olevan. Ei tästä klassista voi muuta sanoa. Mä nyt sanon tällä sopii farmaamiseen.
sopii. Jotenkin sooloaminen oli aika hidasta kyllä, jos totta puhutaan, mutta support-klassina niin ei kyllä support-klassina tää nyt ei mitenkään kummonen sit olisi. En usko, toi healing on aika pieni, toi että kuinka monta pelaajaa voi niinku healata ja silleen, niin se on aika pieni, en supportin laittaisi kyllä ehdottomasti missään nimessä. Mutta tälleen niinku farmaamiseen ehkä tää sopii parhaiten sitten, mutta possoulaaminen ei kuitenkaan se. Siitä se oli mun mielipide tästä klassista. En oo siis pitkän aikaan käyttänyt kyseistä klassia, mä en muistanut millainen se oli. Mutta ihan hyvä. Se nyt näyttää olevan. Täällä näin näkyminen näiden testien perusteella. Seuraavaksi mennään klassiin Undead Slayer ja mä käytän tällä Full Fighteria myös. Mä en siis tosiaankin tässä videossa käytä tätä. Mikä sitä nyt olikaan? Formal Light of Destinyä. Seuraava klassi on sitten Undead Slayer, joka nyt tietysti on tarkoitettu vaan noiden epäkuolleiden tappamiseen. Ja statsit ovat tämän näköiset aika lähellä paladinin statseja. Ja mikä nyt on ihan selvää tässä vaiheessa, niin tämä on ylivoimaisesti parempi epäkuolleinen tappamisessa kuin paladini. Ylivoimaisesti. Ainakin sooloamisessa. Farmaamisesta en tiedä sitten. Katsotaan skillit kohta, mä en muista niitä meinaan enää. Miinuksena tietysti tässä, no mennään siihen kohta. Ensimmäinen skilli, ihan perushyökkäys. Siitä saa ton spirit poweria ja tässä on se just se miinuspuoli tässä klassissa, että sit kun se, jos tulee joku yhteyden katkaiseminen tai joku lakipiikki tai tämmönen, niin sun saattaa mennä ne spirit powerit ja todennäköisesti meneekin, jos et sä käytä autoattakkia tarpeeksi aikasi. Eli täytyy antaa tän niinku käyttää autoattakkia, koska muuten ne spirit powerit katoaa ja sitten sun se damage laskee epäkuolleita vastaan. Tässä siis. Tässä on ensimmäinen skilli. Ihan tämmönen perushyökkäys. Tekee paljon enemmän damage epäkuolleita vastaan sitten. Niin kuin siinä lukee more effective against undead. Ja siinä lukee heal yourself. Eli se antaa sulle itsellesi healthia. Elikäs ei anna kaverille. Sitä en muista, että pystyykö tällä healaamaan kaveria sitten, mutta vaikka pystyisi, niin käydään katsomassa nopeasti. Miksi mä edes menin tänne huoneeseen, kun täällä ei ketään kuitenkaan oo. Testataan, pystyykö täällä healaamaan muita. Ei pysty, eli se healaa vain itsensä. Eli sellainen. Nyt tulin siihen lopputulokseen heti ensimmäisenä, että tämä on soloklassi epäkuolleita vastaan. Ja erittäin tehokas sellainen. Tämä on todella kätevä semmoisia, jos on pitkiä taisteluita epäkuolleita vastaan, mutta jos niillä on low HP, niin tämä ei ehkä sitten ole paras siihen. Koska siihen se respawnaamisessa menee aikaa aina, ja joskus saattaa käydä sillä, että spirit power tehtiin katoamaan, niin täytyy tyyliin mennä tälleen niin kuin ulos ja sitten hakata tämmöistä epäkuolleita tässä. Ja sitten kun se bossi tulee takas, niin menet tänne sitten uudestaan hakkaamaan sitä. Et spirit poweri on se ongelma tässä yleensä, että sit kun se katoo, niin sit joudut aloittaa alusta. Ja spirit poweri stakkaa muistaakseni 200 asti. Ja tossa pitäisi näkyä se spirit powerin määrä, kun sä hakkaat. Mun mielestäni. Ja sit tässä on semmonen, oliko se rank 10 passiivinen, muistaakseni, että sulla on pieni mahdollisuus saada toi spirit poweri 200 instana. Se on käynyt mulla joskus. Mutta sitten tässä seuraava skilli, tää äsken oli sitä healing, mikä healaa vain itseänsä. Strong attack tekee se on voimakas hyökkäys siis. Se ei ilmeisesti vaikuta mitenkään erityisesti tehokkaammin epäkuolleisiin, ainakaan tämän perusteella. En voi sanoa varmaksi. Ja sitten on tämä viimeinen, mikä tekee paljon damagea, joka vaatii vähintään sen 20 spirit poweria
tätä ei kannata käyttää kylläkään kauhean usein, jos ihan totta puhutaan. All right. Eli sanotaan tällä yksinkertaisesti, että tämä spirit poveri vaikuttaa tähän kaikkiin skilleihin lähinnä tässä. Mutta tota, spirit poveria tulee vain epäkuolleista, että tämä on niinku suunniteltu epäkuolleita vastaan, että älkää hakatko mitään muuta tällä klassilla kuin epäkuolleita. Ja aloitetaan tässä, mulla on ihan hyvät enhancementit. Tietysti warrior ja laki olisivat ehkä paremmat sekaisin, mutta käytetään nyt tätä. Sitten tuli ensimmäinen spirit poveri, toinen. Tuossa näkyy ne numerot, kun te varmaan näette. Ja katsotaan nyt, miten millä mun healing on, se on 500. Mutta siis, tällähän on järjestettävän iso healing, sitten kun tuo spirit power on iso. Me ei edes päästä varmaan kauhean korkealle tässä videon aikana. Tai voidaan oikeastaan mennä jo aika korkealle ihan sen takia vaan, että jos mä hakkaan vain tässä videossa tätä bossia, niin tällainen niin kuin en niin kuin käytä noita muita skillejä, niin sitten tässä heti alussa annetaan tuo spirit powerin kasvaa ensiksi. Mutta mä voin esimerkiksi kyllä näyttää tässä, että millainen tämä nelonen sitten on. Se teki kritin nyt. Vitosta en kyllä käytä. Kuten näette, niin kakkonen teki jo noin paljon damakea. Se teki noin paljon jo. Ja siinä on tommonen noin lyhyt cooldown ja siitä menee vaan 10 manaa. Nelonen tekee noin paljon. Et tota vitosta nyt ei oikeastaan tarvitse tässä paljon. Totta puhuakseni. Ja healingi on varmaan kasvanut juu järisyttävästi. Eli tämmönen soloamisklassi tää nyt lähinnä on epäkuolleita vastaan. Ei tietenkään missään nimessä sovi PvP:hen. Support-klassina menee kyllä ehdottomasti epäkuolleita vastaan. Huom, epäkuolleita vastaan. Siis semmoista epäkuollutta vastaan, jolla on paljon HP:tä. Koska tota... Et sä ehdi saamaan spirit poweria todennäköisesti niin paljon, että siitä olisi jotain hyötyä oikeesti. Jos sä tapaat jotain pieni HP:stä, niin kuin esimerkiksi tämä. Tähän tätä en kauheasti suosittele. Tää voisi hakata jollain muulla se klassilla todennäköisesti nopeammin. Katsotaas millainen healingi nyt on. 2200, se on aika paljon jo. Mulla on spirit poweriakin vasta ton verran. Pitäisikö sen antaa mennä 200 vaan? Mä en nyt muista kuinka kauan noin spirit powerit on voimassa, mutta... Tietysti tuohon healingiin vaikuttaa toi... Tietysti toi damage range myös. Juurikin niin. Tuli semmonen critical healing niin sanotusti. Ei toi ehtii kyllä varmaan kuolemaan ennemmin. Mä luulisin. Tehdään tämmönen juttu, että mennään tänne. Se tulee tänne. Mä pääsen tosta kätevästi sitten ulos, kun on se aika. Vois tässä käyttää vaikka kakkosta. Nelosta. Nelonen tekee varmaan järisyttävästi damagea. Joo. Perhana toi laatikko tuli tuohon etes. Näin pidetään spirit poweria yllä tällä tavalla. Suunnilleen. Täytyy vaan toivoa, että se bossi on tullut sinne. Että mä ehdin käymään sen kimppuun ylipäätänsä. Välttämättä en ehdi edes. Juu, en ehdi. No ehdinpäs jotenkin. Just ja just oli semmonen tilanne. 200 annamme sen mennä siis. Healing ei nyt kauheasti tunnu nousevan enää. Damage saattaa nousta. Ja varmaan nouseekin. 3000 damagea. Spirit Power nyt näyt tuolta. Näin on paljon parempi. Ei oo aktivoitunut rank 10 passiivin.
Että selvästikin on parempi kuin paladini tuossa boss-soloamisessa. Epäkuolleiden soloamisessa, missä tietenkin. Mutta toi sitten taas farmaamisessa, niin ei. Kyllä se on semmoista tahimista, kun joutuu koko ajan hyökkäämään epäkuolleiden kimppuun spirit powerin takia. Että en todellakaan suosittele tätä epäkuolleiden tappamiseen. Muutenkaan kun tällä ei ole tota multiclass AOE-iskuja. Aika hassu, että tää tyyppi tuli tänne. Tietysti 1337. Sellaista. Ja se varmaan hyökkää todennäköisesti tähän. Mutta eipä siinä mitään. Täytyy näemme vaihtaa huonetta tässä kohta. Mä vaihdan se joka tapauksessa. Tää näyttää olevan aika tunnettu tää 1337 pirateski. Jostakin syystä, sekin kummanen syystä. Healing ei muuten enää nouse sitten yhtään. Ei varmana nouse. Mikä klassi tuolla jää päällä on? Darkblood Stormkin. Se on ihan hyvä klassi farmaamisessa. Mä tiesin, se kävi kimppuun. Tai ainakin yritti. Tai nyt se kävi sen kimppuun. No nyt mulle tulee täyteen tuo 200. No oikeastaan mä voisin kyllä mennä tänne alaskin, ei mun tarvitse tähän jäädä. Tälleen ylläpidetään tätä. Tää on paljon parempi reitti tämä. Tää on tullut tänne tää bossi jo. Nyt mä voin näyttää 200 powerilla, kun mä vedän tämän. Käytän viimeistä skilliä. Toi enää mä ymmärrä sitä, että mä tarvisin apua automaattisesti. Vois käyttää tän viimeisen skillin nyt siihen, no niin, siihen kuoli. Tuli tommonen 41 crit-isku. Siihen meni kaikki spirit powerit. 41 000 siis. Ette huomannut sitä. Et joo. Oli semmonen klassi. Nyt siinä meni noin spirit powerit kaikki. Se oli semmonen klassi. Tässä ei oikeastaan mitään kummoista esiteltävää tässä klassissa, kun tää on spirit powerista kiinni kaikki nämä tappamiset. Elikkä pitkissä taistelussa epäkuolleita vastaan, niin todella tehokkaita. Tai todella tehokas klassi. Sitten, että kumpi on parempi overall, paladin vai tämä? Niin paladin todennäköisesti on overall parempi kuin tämä. Tää nyt on suunnattu epäkuolleita vastaan käytettäväksi, niin kuin nimestä, klassin nimestä voi ymmärtää. Undead Slayer. Mutta vaihdetaan nyt huonetta ton jäbän takia. Se on muuta aika yllättävää, että toi osas kirjoittaa mun nimeni oikein tässä pelissä, koska aika monet ei ole kirjoittanut sitä oikein. Jostain syystä. Se oli tämmönen klassi. Sitten seuraava klassi, mihin voitais mennä, niin on... Mennään Legion Paladiniin seuraavaksi. Ja siinä voisin kyllä käyttää sitten nämä skillit, fysikaalia silläkin on kyllä. Mutta käytämme Glassion laki. Vedetään full lakilla. Tämä. Full laki. Kypärällä ei nyt niin on väliä. Okei. Legion Paladin, juu tosiaankin se T-paita klassi kyseessäkin. Statsit ovat tämän näköiset. No mulla on nyt eri enhancementsit, niin tietysti hit-rate on vähän isompi.
Ja ihan hyvältä näyttää itse asiassa kaikki. Kaikki näyttää yllättävän hyvältä. Käytetään tässä. Tässä nyt varmaan olisi ihan hyvä Magic ja Lucky, mutta käytän nyt Luckya tässä videon aikana. Eli ihan perushyökkäys on ensimmäinen. Ja mitä tämä sitten tekee, niin tämä nostaa damagea, mitä tämä... Hetkinen, mitä se lukee? Nostaa sun omaa sitä damagea, mitä sä otat. Ja sitten nostaa sitä damagea, mitä sä teet. 25% nostaa damagea, mitä sä teet, ja 10% sitä damagea, mitä vihollinen ottaa. Eikö? Mitä sinä itse otat, sori. 10% sitä damagea, mitä sinä itse otat. Se ei nyt ole kauhean paljon, se 10%, mutta se saattaa johtua kuolemaksi tälle klassille, koska tämä on tämmönen suicide klassi, että Legion Paladin, niin tässä joutuu ottaa riskejä aika paljon tämän klassin kanssa. Eli täytyy olla varovainen. Sitten seuraava skilli antaa healia. Eli se healaa sua ihan todennäköisesti maksimissaan kahta kaveria, näin mä sen ymmärtänyt. Ja se täytyy mennä testaamaan kohta. En muista, että antoiko se sulle itsellesi hotin. Ei antanut hottia. Mennäänpäs käymään julkarissa. Eli healaako tämä maksimissaan sitten 3? Ei, se healaa maksimissaan 2. Seuraava skilli onkin sitten tämä, mikä tekee tässä klassissa eniten damagea. Mutta se on suunnattu tämä skilli on suunnattu muistaakseni epäkuolleita vastaan. Että siis toisin sanoen tämä skilli tekee enemmän damagea epäkuolleisiin sitten kuin ei-epäkuolleisiin. Eli tätä skilliä on sitten muutettu jotenkin. Se pitää kyllä tässä vaiheessa testata, jos totta puhutaan. Testataan nyt vaikka sitä tohon. Se teki nyt tuon 4000 epäkuolleeseen suunnilleen. Tietysti jos vihollinen kuolee heti, niin tää ei tee suhun dottia. Eli tää laittaa itse tähän omaan ukkelin dotiin myös. Nyt siinä näkyy selvästi, että se oli 1400 toin. Niin sitten tää tekee huomattavasti enemmän damagea epäkuolleisiin sitten. Tämä skilli. Ja vitonen. En muista tekeekö sitten se epäkuolleisi enempää damagea, mutta kuitenkin antaa sulle manaa nopeammin takaisin ja tekee damagea viholliseen. Jos se nyt ihan väärin ole väärässä, niin mun mielestä tämä viimeinen skilli tekee aina kritin. Voin sen tässä näyttää. Mä tein äsken kritin ja tein taas kritin. Et se on tuollainen aika lailla tämmönen niin kuin quarantined crit. Taas tuli kritti. Siitä saa sitten manaa takas. Mulla on manat täynnä vaan. Okei, tää klassi ei kuulosta kauhean hyvältä. Eikä tää itse asiassa olekaan niin kuin sillä kauhean hyvä, jos multa kysytään. Että tää niin kuin, tämä klassi sopii tämmösiin, just tämmösiin epäkuolleisiin kuin tämä on. Millä on vähän HP:tä. Tää nyt ei oo, no on toi nyt aika vähän loppujen lopuksi. Hän sopii semmosiin paremmin. Et mä en keksi oikeastaan mitään muuta käyttöä tällä sitten silleen. Et PvP:ssä tää nyt ei oo, kuten näitte sen damage, minkä mä tein siihen kalaan, niin ei PvP:hen en suosittele. Parempiakin on. En farmaamiseen suosittele. Mutta tämmösten bossien tappamiseen suosittelen. Että saattais luulla, että tää on niin kuin semmonen kauheen OP-klassi ja silleen, mutta kyllä mä valitsisin mieluummin paladinin tän sijasta, jos pitäis jommasta kummasta valita, jos tappaa esimerkiksi. No joo, jos mie siis farmaa huom. Mä usko, että mä käyttäisin mikä tän cooldown jo. Tää käyttää kyllä aika paljon manaakin. Mutta silti mä luulisin, että mä käyttäisin
silti tätä tietysti epäkuolleiden tappamisessa ennemmin, tällä niin kuin bossuulaumisessa, tämmöisten pikkubossien. Mutta muuten tämä nyt on sitten aika sukkaklassi. Tässä on saa olla niin paljon varovainen, että kuolee, tai siis varovainen se, ettei kuole. Ja sitten vielä kun hän tekee itsensä sen dotiin, ja taattaa sitten 10% vielä enemmän damagea itse, niin siihen lisätään sitten se damage, mitä vihollinen tekee, niin kyllä siinä saa olla aika lähellä sitä kuolemaa sitten. Ja sen takia tässä ei paljon kannata käyttää näitä kaikkia skillejä, esimerkiksi sitä ensimmäistä ei välttämättä kannata käyttää ollenkaan. Mä joskus jätän ton kakkosen pois, koska se koituu kuolemaksi. Sitä sitten olikin tosiaankin tän näköisen, että mä katsoin vaan tonne, että mistä tää saa sitten manaa takas. Siinä lukee hienosti Shadow Knights kautta Legion Paladins. Shadow Knights oli kai tän alkuperäinen nimi mun mielestäni. No niin, katsotaan, kun mä soloon sitten tämän tällä klassilla. Tätä ei farmaamisessa varmaan kannata näyttää. Tämä oikeastaan näytin. Aloitetaan sillä farmaamisella. Ja tämä farmaamisessa tekisi, jos mun pitäisi käyttää tätä, kun tää ei tosiaan tee AOE-hyökkäyksiä. Hyökkätään nyt, aloitetaan vaikka kakkosella. Ei oo edes toi ranged-hyökkäys. Perhana sorko. Kakkosella. Mennään vaikka vitoseen. Nelonen. Bukitti. Se bugittaa joskus. Tai sitten se esti sen, mä en tiedä, mä en kattonut. Mun mielestä se bugitti. Ja. Otan kakkosella. Mä en nyt ole varma siitä, että mitä skilliä pitäisi. Kauan tää kestikä? 6 sekuntia. Se on oikeesti aika vähän toi 6 sekuntia. Tietysti tästä on se hyöty, että täällä saa tehtyä sitä enemmän sitten damagea. Mutta, no. Mä en itsekään tiedä, mitä skillejä tällä pitäisi, niin kuin, että mikä tässä skillijärjestys mahtaisi olla, mutta ehkä se mulle selviää tässä, kun mä hakkaan tätä bossia nyt. Okei, aletaanpas hakkaamaan sitten. Otetaan vaikka sillä kakkosella sitten ja nelosella ja sitten nelosta taas ja... Meniks toi jo? Ferron lähti nyt. Tätä ei kannata kahdesti käyttää, jos ei niinku... Tää on tämmöstä, pitää koko ajan seurata tuon healthia ja sun muuta ja... Tota ei ole sitten vieläkään käyttää. Mä käytin sitä. Silti. Mutta vitosta kannattaa käyttää aina kun voi, että... Se on varma juttu. Nyt tuli onneksi tommonen iso crit. Et mulla ei nyt vielä ole mana-ongelmia, niin kuin varmaan näkyy. Täytyy osaa käyttää tätä klassia vaan hallitusti sillä lailla. No se kuoli. Mutta ehkä paladinilla olisi mennyt nopeammin. Mahdollisesti, en osaa sanoa. Mutta nyt mä se ei ole asia, mistä mä puhuin, vähän mainitsinkin viime videossa sillä lailla, että asia, mistä ette ehkä tiedä, on se, että se damage, minkä sä teet, siis tämä damage increase nostaa myös healingia. Ja mä näin todistan sen teille, ettei välttämättä tiedä, oon tiennyt tätä, eikä moni varmaan tiedäkään. Koska tämmöistä asiaa on aika vaikea ensinnäkin hakea internetistä, jos ei niinku... No. Tai sanotaan tällä, ettei kenellekään varmaan tuu mieleen, että hei, lähdenpä etsimään tämmöistä. Näette, mulla on nyt 24-24, mulla nyt ei ole täysin stable, tää damage. Mutta se ei sillä ei oikeastaan ole merkitystä, että se on, toi on niin pieni ero. Mut tietysti jos mä vaihtaisin enhancementsia nyt, tai vaihtaisin jotain esinettä, laskeekohan se nytten se tasoittuuksen? Ei. Ei tasoittunut. Laitetaan joku. Siis... Mikäs muuta sitä laittaa? Se damage kyllä nyt... Vähän nyt huijaa jostain syystä. Tai musta tuntuu vaan siltä. No, tehdäänpä semmonen, että...
Laitetaan full. Ei näytä vaikuttava yhtään mitään. Outo juttu. No katsotaan vaikuttaa, muuttuuko se sitten jos mä vaihdan klassia. Falonin legionin uudestaan. Ei se kyllä muutu yhtään mikä se on toi. Siinä on toi yksi damakeroa koko ajan. No, ei me takerrota siihen yhteen damakeroon, se on ihan älyttömän pieni loppujen lopuksi. Ja eron huomaa kyllä silti. Että se nyt ei pilaa tätä juttua millään tavalla. Tietysti mä olisin halunnut näyttää sen täysin stablella. Damakella. No. Laitetaan nyt se fullaki sitten takas. Sitten. Mutta tällä asialla se täytyy näyttää. Elikkä niin kuin mä sanoin, niin tämä se damage, minkä se isompi damage, minkä sä teet, jos on semmoinen skilli, joka nostaa sun damagea, niin se nostaa myös sitä sun healing skillin niin kuin tehokkuutta. Joten näette tässä, mä healaan itteni 924 ja healaan itteni uudestaan kohta. Mä näytän kolme kertaa, kolmas kertaa on 1. Eikö 924 tuli taas. Tää saattaa tietysti muuttua, kun 924. Mutta nytten kun mä käytän tätä kakkosta, joka nostaa siis damagea, mitä mä teen. Nostin se, tein se tohon, nyt mä käytän healingia. 1-1-5-5. Nyt Fervorissa äsken katosi se vaikutus. No nyt siinä tuli kritiikaali, mutta... Yks, yks, viis, viis. Odotetaan, että se vaikutus lakkaa, se lähtee kohta. Fervor. Se lähtee. 1, 2, 4. Eli te huomasitte, että se nostaa myös sitä healingia. Tää kannattaa tietää, se on ihan hyödyllinen tällä klassilla ainakin. Totta kai se on, kannattaa tietää tällä, koska toi, en tiedä sitten kuuluuko toi oikeesti mennä noin, mutta se, esimerkiksi sama juttu tapahtuu tällä Glacier War Lord klassilla. Myös, että se on ehkä bugi tai joku tämmönen, koodattu huonosti. Okei, testataan uudestaan vielä tätä. Otetaan nyt tuolla kakkosella sitten ja sitten vitosta ja nelosta. En sit tiedä mikä on parempi, mut Fervor lähti. Otetaan tuota vitosta taas uudestaan. Sitten nelosta. Fervor lähti taas. Täytyy käyttää healingia. Lähti. Kyllä tässä mana-ongelmia tulee esiin, mitä? Tää on tämmönen kunnon mana-hallinta-klassi. Herra jumala. Mutta siis, juu tosiaankin, tämä klassi siis, niin kuin varmaan sanoin, niin selitteeni tuossa aika paljon. Ei nyt ole paladinia parempi mun mielestä overall. Ette te mitään menettänyt, jos ette tätä klassia saanut, tai et jos ette saa tää, ja mitenkä kummonen kaan klassi. Jos nyt ihan rehellinen on, niin tähän häviää niinku varmaankin Paladin High Lordille ja Arch Paladinillekin. Aika helpostikin. Ja Undead Slayeria vastaan, niin tää nyt sopii tämän sitten low bossien tappamisen ehkä paremmin sitten kuin Undead Slayeri. Mutta muuten tällä ei niinku paljon mitään käyttöä ole. Hieno klassi, tää on niinku tällainen niinku yhdistetty paladinia ja legion skillejä. Tai legion tyyliä ja paladin tyyliä, mutta ei ole mitenkään erikoinen sitten. Loppujen lopuksi kaan. Seuraava klassi, mitä mä käytän, on Paladin High Lord, siis sitäkö mä en aikoihin käyttänyt. Itse asiassa taisin vähän aikaa sitten vasta siihen no enhancementit laittaa. Siinä suositeltiin kai lakia ja full lakia ainakin, mutta mä käytän nyt full lakia sitten, vaikka mä itse olen tottunut käyttämään tässä niin kuin näkyy, niin Wizardia, mutta kyllä tää full lakiikin käy ihan hyvin, ei siinä mitään. Mä muuten käytin äsken tuossa väärä asetta, kun mä soolosin ton bossi, eli mulla oli väärät enhancementsitkin. No, no worries, ei se vaikuttanut paljon mihinkään, koska mä kuitenkin näytin sen ensimmäisen tappelun, kun mulla oli se oikea ase. Laitetaan nyt sitten tämä
ase, tämä lakiase, mikä mulla oli. Se oli tämä Ancient Evil Runner Blade. Statsit ovat tämän näköiset. Hitsansa ihan ok. Statsit on ihan ok. Kiitos Lucky Enhancementsiin todennäköisesti. Skillit sitten. Ensimmäinen skilli. Se tekee vihollisen dotin ja se damage nousee sen mukaan, että paljon sulla on tota partissa kavereita, eli se on kai maksimissaan se 4 kaveria. Tai siis se stakkaa tää skilli siihen, että joskus siinä ei ollut sitä niinku ylärajaa ollenkaan, mutta se on muutettu sillä, että siinä on se yläraja se 4 mun muistaakseni. 4 tai 5. Just sen takia, koska ettei porukat bugita sitten partiin porukkaa niin paljon. Eli se tekee dotin viholliseen ja laskee krittiä niin kauan kuin siinä on se dotti ja tekee sitten damagea myös. Ja instadamagea, joka nousee sen partissa olevan pelaajamäärän mukaan. Sitten on tämmönen skilli, joka healaa. Ja se healin määrä riippuu sitten taas siitä, että paljon sulla on partissa porukkaa. Mulla tässä videossa ei tule partia todennäköisesti olemaan, valitettavasti ei voi näyttää sitä. Ja tämä on siitä erikoinen skilli. Tämä on oikeastaan pelin paras healing skilli, jos ihan totta puhutaan. Sillain niin kun, että healaa tosi montaa pelaajaa. Enemmän kuin Ars Paladini, joka on kuitenkin aika hyvä klassi kuitenkin. Healaa tosi paljon. Tai tosi montaa pelaajaa. Oliko se sitten Wikin mukaan se on 19 vai 19 pelaajaa plus sinä tai jotain tällaista. Se on tosi paljon. Eli tosi hyvä siis Bloodroot Brawlissa ehdottomasti. Ja sitten semmoisessa tappelussa jossa, tai huoneessa, jossa on monta pelaajaa anyways, niin 10 pelaajaa, niin ihan äärys palaa, niin ne pystyy helaamaan niin monta edes. Sitten on Undermine, jossa on mahdollisuus stunnata epäkuollut. Ja tossa nyt, mikäli nyt mennään Wikin tietojen mukaan, niin tässä on kai virhe. Eli tää kai stakkaa 6 asti. Ja tää ei niinku laske pelaajan vihollisen heistiä, vaan tää laskee sitä damagea, mitä se tekee muhun. Oliko se 5%? Eli se takkaa 6 asti. Eli ihan hyödyllinen. Katsotaan sitten, laskeeko sitä damagea sitten, niin kuin väitettiin. Ei tosi lyhyt tämä cooldowni, että tätä kannattaa spämmiä sitten. Ja sitten viimeinen skilli laskee tämän epäkuolleen damagea. Ja tekee paljon damagea moneen viholliseen. Ja tai siis tekee niin kuin laskee niin kuin damagea, kaikkien damagea, ei pelkästään epäkuolleiden yksinomaan. Tähän ei vaikuta se, onko epäkuolle. Tämä on ainoa skilli, missä on vähän etua epäkuolleita vastaan, eli tämä stunnaaminen. Ja stunnaaminen nyt ei kauhean tärkeää kuitenkaan ole, jos ihan rehellinen olen. Ja tässä viimeisessä skillissä tosiaankin sitten siihen niin efekteihin. Eli se todennäköisesti koskee sitä damagea, että paljon laskee, niin siihen vaikuttaa se pelaajamäärä taas sitten tässä partissa. Tietysti se vaikuttaa myös damageen sitten. Ja katsotaan sitten, paljon tämä tekee damagea tälleen muhun. 116, mä käytin viimeistä skilliä. Iskenen muhun. Ei sieltä kauhean paljon sitä damagea laskenut, jos tätä puhuta. Kai se oli damage. Ei, mutta tätä skilliä pitää käyttää useamman kerran, jos tätä puhutaan. Käytetään sitä sitten useamman kerran. Nyt mä mietin, että laskeeko sitä damagea ollenkaan, jos ei ole partissa ketään. Mennään siihen näytä laskeva ollenkaan. Paljon mä tehän alttia. Katsokaa nyt tommonen crit. Älyttömän hyvä. Eli ihan huono. No niin, katsotaan sitä nelosta sitten, että laskeeks tää damagea niinku väitettiin netissä. Kohta selviä. Se takkaa kuulemma 6 asti. Meni ohi taas. Really? No niin se stummas.
skilli tykkää bugit tänään. Jonkin verran. No kyllä se näyttää laskevan damagea tuonne oskille. Selvästikin. Et tommonen niin kun aika pieni toi healingi. Mut siis joo, siihen vaikuttaa tosiaankin toi enhancementsit, mitkä mulla on. Mä oon tottunut käyttämään Witchardia. Witchard enhancementsia mulla on laki. Mun pitäisi varmaan käyttää tota Witchardia kylläkin. Okei. Otan sittenkin nämä lakit pois. Laitan Witchardin mieluummin. Mikä siinä olisi sopiva ase sitten? Siinä käy melkein mikä ase vaan. No niin. Nyt uudestaan. Nyt tietysti laski hit chance kans aika paljolla. Tai eipä sille voi mitään. Katsotaan miten tää sopii sitten tähän. No. Nyt se teki tommoista damagea. Viimeinen skill teki. Ei mitään. Meni ohi. Tässä kyllä loppuu mana aika nopeasti, jos totta puhutaan. Eipä toi viimeinen skill nyt paljon tee damagea. Näillä enhancementsillä, mitkä mulla on tällä hetkellä, niin mä teen tällä viimeisellä skillillä muistaakseni jotain 2000 damagea suunnilleen, jos mulla on täys parti, eli 4 henkilöä mun partissani. Tai sama siinä partissa, missä mä oon. Et se ei oo kauhean iso damage määrä siis loppujen lopuksi, jos multa kysytään. Mut se toisaalta tekee moneen viholliseen damagea, että sinänsä se on ihan ok. Ja tässä klassissa tykkää tää mana loppuu kyllä aika nopeasti, että saattaa olla, että toi laki on tähän sitten hyödyllisempi kuin tää Witchard. Jos totta puhutaan. Healingi tässä on ihan ok, tietysti. Tosiaankin se partti tarvitaan tähän tota klassiin ehdottomasti, että tästä saa oikeasti semmosen, joten jollain tasolla edes Archpaladinin tasoisen. Että farmaamisessa käyttäisin sit, jos tätä klassia verrataan tota, no mä siin puhun siitä vasta, kun mä oon tappanut, tai jos mä kuolen niitä. Katsotaas nyt, aika hidasta tää on kyllä. Ei mun oo kyllä oikeestaan mitään järkeä tappaa tätä, jos tätä puhutaan. Apu, mä kuolen. Varmaan kuolee jo mun loppuun mana. Manaa saisi kyllä vähän nopeammin tulla. Apua. Juu, että tästä nyt varmaan näette, että ei tää mikään erikoinen klassi ole sillä ilman partia, että no se parti täytyy ehdottomasti olla tankilassin kanssa. Ja sitten noi laki ja tää laki ja Witchard enhancementsit. Niin, tosiaankin siitä olin sanomassa, että nyt jos tätä vertaa tuohon Paladinin, niin ilman partia tietysti huomattavasti huonompi, niin kuin varmaan näkyy. Ja sitten jos kumpi on parempi PvP sitten olisi. Mietitään tuosta Bloodroot Brawl PvPtä, niin kyllä tietysti tämä on siinä parempi ehdottomasti partin kanssa ainakin. Partin kanssa. Ja tämä oikeastaan on partin kanssa varmaankin, luulisin,
kaikessa parempi kuin paladini. Totta puhuakseni. Mutta jos se ei ole partia, niin kyllä se full party suosittelee ehdottomasti. Niin täytyy olla sitten. Nyt jos vertaa sitten tähän Undead Slayerin, no Undead Slayer nyt on tarkoitettu siihen epäkuolleen sooloamiseen, niin tää nyt ei ole missään nimessä parempi sooloamisessa kuin Undead Slayeri. Mutta farmaamisessa se taas sitten on. Ainakin sen partin kanssa. Ja PvP:ssä tämä tietysti on luonnollisesti parempi kuin Undead Slayer. Jos verrataan Legion Paladiniin tätä klassia, niin no. Farmaamisessa parempi tämä tietysti on. Ja nyt jos mietitään tätä sooloamista, niin kuin mä äsken hakkasin tuota äskeistä, niin full partin, vaikka mulla olisi full party tällä klassilla, niin mä silti uskallan väittää, että Legion Paladin on parempi tuossa tuon äskeisen bossin sooloamisessa. Mutta tämä klassihan ei ole tarkoitettu oikeastaan edes sooloamiseen. Tämä kuluttaa ensinnäkin ihan hemmetisti manaa. Tämä on ihan hyvä farmaamisessa, jos sulla on se party vaan mukana. Party-klassi siis. Että näin mä vertasin tätä klassia sitten noihin äskeisiin. Eli johtopäätös, mikä näistä neljästä sitten on paras, niin overall, niin se on overall, mikä olisi paras, niin se olisi varmaankin ilman partia paras, niin saattaisi olla paladini. Ja sitten partin kanssa paladin high lordi. Näin mä uskallan väittää. Kaikissa on nämä hyvät ja huonot puolensa näissä klasseissa, että ei siinä mitään. Et vaikka jos joku klassi on overall parempi, overall paras, niin se ei tarkoita, että joku klassi olisi siis sitten niin kuin kaikissa, niin siis sanotaan täällä kaikissa klassissa on heikkoutensa ja hyvät puolensa sitten taas tällä yksinkertaisesti sanottuna. Mutta eipä siitä sen enempää sitten, ei ollut vielä viimeinen klassi edes, mutta sitä ennen kun mennään seuraavaan klassiin, niin näytän tämän healingin. Täällä on nyt aika vähän porukkaa. Oho. PvP:ssä varmaan olisi aika paljon porukkaa, mutta mennään nyt tänne. Katsotaan, tässä on ihan hyvä määrä porukkaa. Mä näytän tässä nyt tän healingin. Et kuinka paljon se tekee, tai kuinka monen se tekee. Se tekee kaikkiin tässä huoneessa. Niin kuin varmaan näkyy. Noin moneen siis. No koitan ne uskaltais mennä takas. Juu, ei se oo täällä enää. Tulee ehkä takas kuitenkin. Aavistaa, että mä oon täällä. Että semmonen klassi tämä sitten on. Mutta sitten support-klassina tämä sitten, niin niinku paladini niin sopii jotenkin. No jaa, siis no ei mennä siihen paladin enää. Pysytään tässä klassissa vaan. Support klassina sitten tämä, no silloin tämä skilli, joka vähentää damagea. Mutta ei tää kyllä mikään kaksinen support klassi ole sillä lailla. Ei todellakaan. Niin kuin ne tietenkään Legion Paladinkaan ole. Ei oikeastaan mikään noista aikaisemmista ole mitenkään kummonen support-klassi sitten. Undead Slayerit kaikista huonoin. Paitsi sooloamisessa tietysti. Tai niin. Bosseistahan tässä nyt on kyse, jos supportataan oikeastaan. Niin Legion, tämä Undead Slayerin varmaan sitten paras, jos on sen bossi ollut ennen paljon HP:tä, mutta niissä on tosiaankin nämä huonot ja hyvät puolensa. Viimeisen klassin vuoro, eli tämä uusin klassi, Arch Paladin. Joka varmasti on monen pelaajan yksi suosikki klassista tässä pelissä tällä hetkellä. Ihan syystäkin kyllä. Mä käytän tällä nyt Full Witchardia sitten kans kai. Juu, kyllä käytän. Tää ei vaadi partia ollenkaan, jota on farmattavissa.
tässä pelissä. Mutta se on ihan ymmärrettävä, että tämä on parempi kuin sitten taas toi esimerkiksi Legion Paladin ja Paladin Haikelordi, koska tässä ei tarvitse, tämän hommaamisen ei tarvitse käyttää rahaa. No hän on tuommoisia pieniä extra klasseja, siis noin Legion Paladin ja Paladin Haikelordi. Siis sehän ei niinku missään nimessä tarkoita sitä, koska sitä, että jos ostaa, käyttää niinku oikeata rahaa johonkin klassiin tai on pakko tavallaan käyttää, niin se ei tarkoita, että se on parempi missään nimessä, kun se on se ekstra juttu, vaan ne on lisää juttuja niihin tavaroihin, mitä sä ostat sieltä Hero Martista. Niin kuin tää on sanonut nää varmaan Artix ja kaikki muutkin varmaan siellä henkilökunta on sanonut, että ne on vaan ekstra juttuja. Mä oon jostain lukenut niitä varmaan Twitteristä tai jostain. Ihmisetkin varmaan kirjoitellut, että kun jotkut valittelee, että tämä klassi on ihan huono. En mä nyt puhu tästä vaan yleisesti jostakin Legion Paladista. Tämä on ihan huono, ei ole tosiaankaan se rahan arvoinen. Mutta ei se sitä osteta sen klassin takia. Tietysti monet ostaa osittain ainakin sen klassin takia, mutta se on vaan lisäjuttu, että sitä on turha valittaa siitä, että jos klassi on huono. Mä en valittanut kertaakaan siitä, kun mä sen klassin hommasin. Mä tykkäsin sitä klassista tosi paljon, mutta en mä sitä valittanut siltikään. Vaikka se ei ollut semmonen ihan mitä mä nyt olisin kuvitellut, vaikka mä netistä olin videoita katsonut jo. Mutta sitten tähän klassiin, statsit tämän näköiset. Tuttu varmaan sitä Archpaladin videosta jo, mä näytinkin siinä videossa tätä, esittelinkin tämän klassin jo. Statsit ei mitkään kummoiset, on aika lähellä Paladin Highlordin statseja, niin kuin varmaan näkyy. Ja tää sitten on mage-klassi, toisin kuin toi Paladin Highlordin, nyt ei vaikuttanut olevan. Paladin Highlordi ei muuten tainnut edes olla. Juu, ei ollut, ei ole mage-klassi. Mage-skillejä kyllä on, mutta ei. Ei ole varsinaisesti mage-klassi. Toisin kuin Archpaladin sitten on. Mutta mitäs nämä skillit sitten taas tekivätkään, niin tämähän on se... Tämähän on oikeastaan se tosi OP-skilli, joka laskee vihollisen... Kaisekos, juu, vihollisen dodge chance, crit chance ja crit määrää ja hit chance ja sitten vihollinen tekee vähemmän damagea ja sit ottaa enemmän damagea. Ja kaikki noihin se vaikuttaa siis 2%, joka kasvaa sitten tietysti joka kerta, kun sä käytät tätä skilliä. Ja se stakkaa siis 50 ja kestää 100 sekuntia. Sitten tekee myös pienen dotin, joka stakkaa vitosessa. Ja tekee extra damagea epäkuolleisiin vielä tämän lisäksi. Ja nyt kun tätä mietitte, niin miettikää nyt oikeasti kuinka OP tämä skilli on. Mä testasin sitä tuolla siellä Dakivar-paikassa, mikä olikaan, niin mietikää kuinka OP tää oikeesti on. Se laskee vihollisen, sit kun se on max-takki, se laskee vihollisen kaikkia noita, mitä mä äsken mainitsin, ja oikeastaan nostaa ja laskee, koska se nostaa sitä damagea, mitä se ottaa 100%, laskee osumatarkkuutta 100%, 100% crit mahdollisuutta. No oikeastaan noille ei ole mitään merkitystä enää sitten, kun jos on 100% toi osumatarkkuus vähentynyt 100%, niin eihän se osu oikeastaan mihinkään, jos se niillä on yli 100 sitten se osumatarkkuus. Tai siis se, koska mehän ei nähdä noiden epäkuolleiden statseja, niin mun on vaikea tästä alkaa sanomaan yhtään mitään. Mutta laitetaan nyt, että niillä on sitten se 100 vaan, ja sitten kun se laskee 100, niin toi osumatarkkuus on 0. Ne ei osu sun enää mitenkään. Että miettikää siitä, kuinka OP tää on. Sen takia tää onkin tosi hyvä support-klassinen. Mut ja sit kun siihen yhdistää vielä ton neloskillin, joka tosiaankin laskee 90% damagea 10 sekunnin ajaksi, mutta laskee tietysti myös sun omaa tätä damageas. Eli tosiaankin laskee 90% damagea, mitä vihollinen tekee 10 sekunnin ajaksi, sitten laskee sun omaa damagea 50%. Eli support skilli tosiaankin.
tekee myös samaakin, ja maksimissaan tää hyökkää siis 3 vihollisen maksimissaan. Mä en pelannut High Lordia, taitanut näyttää farmaamisessa ollenkaan, mutta eipä se siihen mitään näytettävää ollutkaan, koska ei partia ole edes. Sitten on tämä, joka... Tämä skilli, joka antaa healingia sulle. Ja sun kavereilles. Ja sitten se nostaa endiä ja defensea, eli endurancea ja defensea 20% 6 sekunnin ajaksi. Tosi hyödyllisiä skillejä kaikki oikeastaan, jos totta puhutaan. Ei tietenkään heillä ole niin monta kuin tämä Paladin High Lordi. Mutta se on ihan tilannekohtainen, että kumpi klassi on sitten parempi. Viimeinen skilli taas sitten, se tuhoaa noi commandment stakit ja tekee sitten damagea viholliseen aika paljonkin. Tai vihollisiin, muistaakseni tämä tekee useampaa viholliseen damagea, tämä viimeinen skilli. Mutta siihen tosiaankin, niin kuin mä siinä Ars Paladin videossa niin kerroinkin jo, niin se max cappi, se damage cappi juttu, niin se on se 5. Että se ei ole se 50. Sitten siinä on mahdollisuus stunnata epäkuollut 3 sekunnin ajaksi. 20% mahdollisuus stunnata epäkuollut 3 sekunnin ajaksi. Mutta sä et saa sitten 8 sekuntia. Sitten kun käytät tätä skilliä, niin sä et saa 8 sekuntia noita commandment stackeja ollenkaan. Käyttää aika paljon manaa, no. Nyt noista skilleistä voi päätellä jo aika paljonkin. Mutta katsotaan miten tää on, kuinka hyvä tää on tässä tappamisessa, soulomisessa ja farmaamisessa sitten. Eli tässä nyt, mä en nyt keksi tätä skillijärjestystä oikeastaan, mutta tietysti kakkosta spämmii koko ajan. Tää nyt ei mitenkään epäkuoleisiin kauheasti vaikuta tosiaankaan muuta kuin ton stunnin verran sitten, että... Ja sitten ton ensimmäisen skillin tietysti, kuten näette, niin sittenkin aika paljon damagea tällä ensimmäisellä skillilläkin jo epäkuoleisiin. Ja tää on sen verran low HP-bossi, että tässä nyt ei tää nelosta välttämättä tarvitsisi käyttää, eikä kakkosta, ei kolmosta. Joten... Käytetään 5. Tietysti tää nelonen tekee damagea myös, mutta mä en viitti sitä käyttää tässä. Kauhean iso cooldown vaan tossa 5. Tässä ei oo niin monta, tässä ei oo niin paljon semmosia niinku, tai tässä ei tarvitse kauheasti käyttää näitä skillejä, niin ei lopu manaaka. Kauhean helposti. Sanoin nyt, että viimeinen skilli mukaan se ei pukittanutkaan. Tätäs vähän healttia, noin paljon tuli healttia ja älyttömästi. Noin paljon tuli manaa takas. Totta kai. Et kyllä tällä nyt aika nopeasti tuli soolottuakin toi hirviö, niin kuin varmaan näkyy. Tosiaankin se Full Wizard Enhancement, siis mulla on nyt tällä hetkellä. Mites sitten toi soolaaminen, farmaaminen, että... No. Katotaan sitten. Kakkosta nyt ei kauheasti tarvita, jos ihan totta puhutaan. Tää tekee damagea. No joo. Ja kuoli noin nopeesti. Kun tekee 3 vihollisen. Eli tota... Se teki noin hyvin tota damagea. Joo, ne kuoli aika nopeasti. Mutta tää tosiaankin tekee sitä extra damagea epäkuolleisiin tää ensimmäinen skilli. Niin. Tosi niin kun OP class overall mun mielestäni. Eipä sit oikeastaan enempää tarvi näyttää. Sitten tohon jotain nelosta käyttäis kunnon ja sitten 5. Moi. Eikö se yksi kuollu vai? Ei näin. Mutta siis, tästä klassista ei varmaan sen enempää tarvi näyttää. Nyt jos
aletaan vertaamaan tätä klassia sitten noin kaikkiin. Tai ei verrata vielä, mutta siis sanotaan tällä, että mihin tää sitten sopii. Ensinnäkin sooloaminen ihan ok, farmaaminen ihan ok, varsinkin jos on jopa kuollut, se on vielä parempi. Support-klassina melkein ykkönen, ellei jopa on ykkönen tässä pelissä. Support-klassina. PvP. Bloodroot Brawl. Rehellisesti sanottuna aika OP. Varsinkin kun tää tekee noihin tai niissä kaikkiin damagea. Siis en mä tiedä kuinka moneen tää tekee maksimissaan, noin 3 juu. Siinä 3 aika paljon, niin laskee sitten niinku 3 vihollisen damagea 90%, se on aika paljon. Ja tietysti sitten 1v1 PvP sekin tää olisi aika OP. Mutta sitten jos verrataan tässä niinkun Paladiniin, niin onko tää sitten parempi kuin Paladin tässä PvP:ssä? Täällä Bloodthirst Bravissa on, support-klassina on, farmaamisessa on, sooloamisessa, jos mä maininnut vielä sitä. Niin, on. Ei sillä lailla, että Paladin olisi huono. Paladin oli itse asiassa yllättävän hyvä tuossa sooloamisessa. Mutta, no. Kyllä tää silti on, no, huomattavasti parempi kuitenkin kuin Paladini. Joka tapauksessa. Et se oloaminen molemmilla klasseilla aika vaivatonta, jos tuota puhutaan. Jos kyseessä vaan on se epäkuollut. Tietenkin. Sitten jos tätä verrataan Undead Slayeriin, kumpi on parempi sooloamisessa. No, jos epäkuollut on vastassa, niin ja jos on pitkä tappelu, tai oikeastaan vaikka jos pitkä tappelu, niin kyllä Undead Slayer on tätä parempi sooloamisessa. Mut sitten taas support-klassina tämä on parempi, vaikka Undead Slayer tekeekin damagea aika paljon, ja se on niin kuin pitkissä tappelussa sitten varmaan hyödyllisempi ehkä kuin tämä. Tai ei nyt välttämättä ole, koska siinä tarvitaan kavereita kuitenkin. Jos mietitään, että siinä, jos on paha bossi vastassa, niin se on voimakas erittäin voimakas, joka tekee paljon 1000 damagea, niin kyllä tämä tarvitaan siihen. Sitten mä luulisin. Tai 2000 damagea. Mutta sitten taas PvP:ssä, no tämä tietysti voittaa ehdottomasti Undead Slayer, ei ole PvP:hen tarkoitettu edes. Ja sitten farmaamisessa, niin tämä on tietysti parempi siinäkin. Jos tätä verrataan nyt sitten tähän Legion Paladiniin. Sooloamisessa kumpi on parempi? Aika vaikea sanoa, mutta kyllä mä käyttäisin silti tätä sooloamisessa, koska tämä on turvallisempi kuin Legion Paladini. Ihan vaan sen takia. Turvallisuus ennen kaikkea. Ja se ei ole hienoa kuolla kesken tappamisen, jos sä tapaat bossia. PvP:ssä parempi tämä tietysti. Oli kyseessä mikä PvP tahansa. Farmaamisessa tämä tietysti parempi myös. Support-klassina tämä on parempi. Ja sitten jos tätä verrataan Paladin High Lordiin, niin kumpi sooloamisessa tämä ehdottomasti. Ja farmaamisessa tämä PvP:ssä. PvP on sitten, no joo, se riippuu aika lailla tilanteesta, mutta kyllä tämäkin saattaisi PvP:ssä parempi olla, luulisin. Luulisin näin. Jos en mä maininnut vielä, niin supportti, niin tämä. Että tämä on niinku kaikessa oikeastaan niinku parempi kuin ne muut, voisin melkein sanoa. Ei nyt ihan kaikessa, mutta aika lailla kaikessa parempi. Overall siishän tämä on, varmaan tuli selväksi, niin tämä on kyllä paras overall kaikista noista klassista. Mutta se on ihan oikeutettua mun mielestäni, koska tätä ei voi hommata, tätä suoranaisesti voi ostaa. Tai no voi tietysti, tämä voi ostaa.
Mutta tätä niin kuin, ei ole pakko ostaa, tätä klassia. Et mun, sen takia tää saa kyllä ihan hyvä klassi. Tietysti tää on ehkä vähän liiankin OP, mut vielä. Niin. No tosiaankin tässä videossa siis lähinnä verrattiin näitä klasseja vaan keskenänsä ja... Ja tota... Niin kuin varmaan tuli selväksi, niin paras klassihän on overall tämä. Kaikessa. Siis. Joten ei tässä videossa sitten oo mitään muuta. En mä keksi mitään muuta tähän enää. Joo. Eli kiitos kun katsoit tätä videon, toivottavasti näytit, että tästä tuli aika paljon kaikkea. Vähän ehkä liikaakin, ja tulikin liikaakin. Mutta, no. Kiitos kun katsoit anyways, ja se on moro, nähdään sitten joskus toisten taas. Hei hei!